Vielä pari vuosikymmentä sitten pedagogisesta hyvinvoinnista tuskin opettajien kahvihuoneessa puhuttiin. Tätä termiä tuskin käytettiin, kun puhuttiin hyvinvoinnista, joka edistäisi nimenomaan oppimista. Opetus oli opettajan työtä ja hyvinvointia huollettiin jossain muualla, näin karkeasti sanoen. Jos joku uupui, se nähtiin todennäköisemmin yksilön omana ongelmana kuin koulutusjärjestelmän ongelmana. Mutta miksi tästä on tullut nyt kaikkien opetusalojen yhteinen haaste? Maailma on muuttunut nopeasti. Digitalisaatio ja jatkuva informaatiotulva kuormittavat aivojamme tavalla, johon emme ole evolutiivisesti tottuneet. Samaan aikaan yhteiskunnan suorituspaineet ovat hiipineet yhä alemmas kouluasteilla. Tulos on karu. Uupuminen ei ole enää vain työelämän vaiva, vaan se on monen opiskelijan arkipäivää. Liian moni nuori tutkimusten mukaan huonosti ja usko tulevaisuuteen horjuu. Tiedostamme vahvasti, ettei opiskelu ole erillinen saareke muusta elämästä tai yhteiskunnasta. Pedagoginen hyvinvointi ei ole vain mukavaa olemista, vaan se on oppimisen perusedellytys. Se syntyy vuorovaikutuksessa, osallisuuden tunteesta ja siitä, että opetuksen rakenteet tukevat ihmistä eivätkä murenna häntä. Miten eri organisaatiossa on rakennettu hyvinvointia, joka edistää oppimista? Miten opettajat edistävät asiaa yhteistyössä eri toimijoiden parissa? Mitä merkittäviä muutoksia aiheeseen liittyen alallasi on tapahtunut ja tapahtuu edelleen,